Moi! Me ollaan sisarukset Aava ja Inari. Ja tää on Muurit laskeutuu podcast. Vamos! Tervetuloa uuden Muurit laskeutuu podcastin pariin. Jes, tervetuloa munkin puolesta kuuntelemaan meidän kyssärijaksoa. Sanotaan tää heti alkuun. Joo. Eli te olette heittänyt meille kysymyksiä ja nyt on aika meidän vastata niihin. Kyllä. Ja ollaan tosi kiitollisia, että kysymyksiä on tullut tosi paljon ja pyritään tässä jaksossa nyt vastaamaan niihin suurimpaan osaan, mitä nyt keritään. Ja mun mielestä me voidaan mennä ihan suoraan vaan asiaan, ilman sen kummempia lätinöitä. Jep, mennään. Kerrotte ekassa jaksossa teidän kanssa lapsena asuneen isosisko, mutta viimeisessä jaksossa kerrotte teitä olleen kotona 4 lasta. Mitä viimeiselle lapselle tapahtui? Ja kiitos podista, näin lastensuojelussa työskentelevän on tosi kiinnostava ollut kuunnella teitä. Kiitos. Ja kerroksä, mikä tää homman nimi sit on? Joo, hei no ensinnäkin meillä oli tähän alkuun, kun ruvettiin podia tekemään, niin puhuttiin tosiaan 3 sisaruksesta. Ihan sen takia, koska meillä yksi sisaruksista halusi olla sitten nimettömänä, voiko näin sanoa, tai että hän ei halunnut, että hänestä niin puhutaan podcastin aikana niin mitään, joten päädyttiin siihen, että puhutaan sitten vaan minusta, Aavasta ja sitten meidän isosiskosta. Mutta nyt sitten kakkoskauden aikana saatiin ottaa puheeksi myös häntä tähän, kun ollaan keskusteltu asiasta, että mikä takia tätä podia tehdään, niin meiltä tosiaan löytyy 4 siskosta, eli ihan biologista sisarusta. Yep. Ja joo. Tarkoitettiinko tuossa kysymyksessä, niin kuin missä yksi on, niin tarkoitettiinko just tätä, niin kuin, kenestä ei oltu puhuttu, vai isosiskoa sitten? Katsotaan, mitä viimeiselle lapselle tapahtui. Eli käytännössä hän on siis ihan elossa vielä. Eli ainoastaan meidän isosisko on menehtynyt, ja sitten tämä, mikä me ollaan jätetty ykköskaudessa kokonaan niin kuin pois mainitsematta, niin hän kyllä on elossa, ja olemme tekemisissä, mutta hän ei halua itse enempää niin kuin tuoda itseänsä esiin tässä meidän tarinassa. Kyllä, just näin. Jep. Ja kiitos ihan älyttömästi sinne päin kuuntelijoille, mitä muut voi tuohon vastata, että kiitos kun tehdään tätä, niin kiitos myös teille. Niin. Että kuuntelette. Just näin. Ja kakkoskysymys sit on, Inkku, minkälainen suhde nykyiseen isään ja äitiin? Kumpi vastaa eka? Niin, no siis meillä on siis erilaiset suhteet. Meillä on tosi no en mä tiedä, siis no mä voin aloittaa tästä ihan heti alkuun, että mun suhde isään on hyvä, se on vähäinen, me ei ehkä niin paljon olla tekemisissä kuin ehkä kumpikin haluaisi, totta kai nyt kun mä asun täällä, niin soitellaan paljon, ei ole mitään negatiivista niin kuin ilmassa, on ollut vaikeampia hetkiä, mutta tämänhetkinen suhde on tosi hyvä. Äitiin mulla on hyvä suhde, ainakin hetkellisesti aina. Me ollaan vähän enemmän välillä niin kuin tekemisissä, kun sitä aina välillä sit vähemmän. Mutta meillä ei ole mitään draamaa, ei oikeastaan koskaan oikein ollutkaan, mutta yhteydenpito on tosi vähäistä tällä hetkellä. Joo. Kyllä. Kuulostaa mun mielestä aika just semmoiselta, mikä teidän välit onkin. Joo. Mulla taas semmoinen tilanne, että mä oon kyllä iskän kanssa, tai oman niin kuin biologisen isäni kanssa todella hyvissä väleissä. Nähdään aina, kun vaan niin kuin keritään. Hän asuu eri paikkakunnalla, niin ei tule ihan viikoittain eikä kuukausittain nähtyä. Mutta meillä on ihan lämpimät välit ja tullaan tosi hyvin juttuun niin kuin nykyäänkin. Sitten taas oman äitini kanssa meillä on todella oudot välit, voisiko niin sanoa? Onko se oikein sanottu? Joo. Siis meillä on vähän semmoista välit, että me ollaan välillä tultu niinku tosi hyvin juttuun, hän on ollut mulle vähän äidillisempi, ja nyt meillä on tässä niinku ihan viimeisien vuosien aikana niin erkaantunut meidän välit siis tosi paljon, ehkä sen takia, että mulla on tullut enemmän ymmärrystä niinku näistä asioista, mitä on tapahtunut,
Ja ehkä semmoistakin, että mä en niin kuin missään nimessä ole vihanen, mutta mä oon niin kuin pettynyt, miten hän on toiminut näin, ja hänen kanssa ei voi asioista keskustella ilman niin kuin riitoja, niin me ei vaan niin kuin tulla juttuun. Voiko niin sanoa, että me ei tulla juttuun, mutta siis meillä ei vaan löydy ikinä niin kuin yhteistä säveltä asioista. Että me niin, aina... että teillä... Niin. Te riitelette tosi paljon enemmän esimerkiksi mitä mä ja äiti. Teillä on paljon konflikteja. Kyllä. Ja aina yhdessä. Kyllä, ja sit mä oon, niin kun, hän on tosi semmonen, että mä oon tosi paljon niin vastuussa, tai musta tuntuu, että mä en tiedä, onko mä vastuussa, mutta mä otan tosi paljon vastuuta hänestä, jolloin se kuormittaa mua, ja mulla on tullut henkisesti ja fyysisesti siitä niin tosi paljon niin ongelmia tässä viimeisien vuosien aikana, niin oon vaan kokenut itselleni parhaimmaksi pikkuhiljaa niin asettaa omia rajoja, kuinka paljon pystyy olemaan hänen kanssa tekemisissä. Juuri näin. Mun mielestä on tosi kattava vastaus. Kyllä. Niin. Jatketaan isälinjalla. Eli oliko isä tietoinen sitten teidän kotioloista? Eli tässä tarkoitetaan varmaan sitä, että meidän niin kuin ennen huostaanottoa, niin oliko meidän isä tietoinen siitä, mitä siellä kotona tapahtui, koska isähän ei asunut meidän kanssa. Me asuttiin pelkästään äitin kanssa. Ja oikeasti tämä on mielenkiintoinen kysymys munkin mielestä, koska mä en tiedä, mä haluaisin ehkä keskustella jopa tästä iskän kanssa. Että niin kun, onko se ollut oikeasti tietoinen? Me ollaan aika lailla sunkaan vaan niin kuin papereiden varassa. Niin. Mä jotenkin niin kuin on noista ainakin lukenut silleen, että kyllä niin kuin iskä ehkä tiesi, mitä siellä tapahtuu, ja oli niin kuin, yritti auttaa aina, kun oli avulle tarvetta. Jossain kohtaa, niin musta tuntuu, että iskä ehkä yritti silleen niin kuin antaa meidän niin kuin toisen vanhemman ottaa niin kuin enemmän just niin kuin omiin käsiin sitä tilaa, jotta se ymmärtäisi, että mikä oikeasti tilanne siellä on. Niin, ja se niinku ymmärsi, mutta sitten taas tuo lukee, että se on silleen ollut niinku järkyttynyt siitä, että tilanne on ollut niin vakava kotona. Että hän ei ole ehkä niinku tajunnut niin, sitä. Se varmasti... Niin, siis just näin. Ja sitten niin. Mutta mä sanon, että vaikea sanoa. Se ei loppuviimein, meidän iskähän on niin kuin ulkomaalaistaustainen, niin hän ei välttämättä niin kuin ole ehkä ymmärtänyt sitä tilannetta, kuinka niin kuin vakavasta asiasta on kyse. Ja mihin se voi niin kuin päällimmäisenä johtaa, kun on tämmöiset kotiolot, mitä meilläkin niin kuin oli. Mä veikkaan myöskin sitä, että koska muistatko, kun luettiin se kohta, että mitä sillä oli soitettu silloin, kun meidät vietiin niin kuin kotoa pois, niin se oli ollut silleen, onko mua poliisit vastassa lentokentällä, ja mitä niin kuin tapahtuu, että se oli niin kuin tosi hämillään siitä koko tilanteesta, että mitä on tapahtunut. Jep. Että missä Inari on ja missä, tiedätkö, tämmöistä. Niin. Että se ei ole varmistakaan ymmärtänyt sitä niin kuin tilanteen vakavuutta. Eikä varmaan moni muukaan siinä ympärillä ehkä ole sitten tajunnut. Niin, mä veikkaan kanssa, että aika kuitenkin omissa oloissa me elettiin, niin kun asuttiin äidin kanssa ja sitten me sisarukset niin kuin keskenään. Niin... Jep. Tuosta pitäisi oikeasti jutella iskän kanssa ja sitten palata niin kuin vielä paremmin asiaan, koska kyllä toi kiinnostaa niin kuin muakin. Niin, meillä on vaan vähän ehkä se ongelma, että mä veikkaan, että iskä kauhean mielellään puhun näistä asioista. Ja mulla on semmoinen tunne. En mä tiedä, onko sulla? Ei varmasti. Siis niin. Musta tuntuu, että just tommosia niin kuin menneitä arpia, haavoja on vaikea niin kuin ruveta aukaseen uudestaan. No, jatketaan edelleen tämmöisellä niin kuin aikuislinjalla, että ketä meidän niin kuin läheisverkostoon kuului silloin pienempänä, nuorempana lapsuudessa. Niin oliko meillä ketään semmoista turvallista aikuista meidän elämässä, kun oltiin niin kuin pieniä? Niin mä voin oikeastaan ihan Puhutaanko tässä nyt ennen huostaanottoa vai huostaanoton jälkeen? No, vastataan molempiin. Joo. Sano vaan. No, mä koen, että silloin kun mä oon ollut asunut kotona, niin ei ollut semmoista niin kuin yhtä tiettyä, kehen olisi voinut turvautua tai soittaa, tiedätkö, jos vaikka meillä menee niin kuin kotona huonommin. Toki varmasti iskälle oon soittanut, veikkaisin. En muista tarkkaan, mutta ei mulla tule semmoista mieleen, että mulla oli joku tosi turvallinen aikuinen silloin nuorempana, kun kotona asuttiin. Ja sä et varmaan... Mitä sitten huostaanoton jälkeen? Tää on tosi vaikea. Siis, koska me ollaan vaihdettu niin monta kertaa perhettä, sijaisperhepaikkaa, niin
jokaisessa on ollut tietty niin kuin omansa, että meillä on ollut oma ohjaaja, oma hoitaja, niin ne on sillä hetkellä ollut semmoisia, kehen on tietyllä tavalla voinut turvautua, mutta ei ole ollut mitään semmoista pysyvää mun mielestä, kehen mä olisin voinut niin kuin oikeasti turvautua tai luottaa. Niin, kyllä mä jotenkin silti sanon silleen, että kun mä oon ollut niin nuori, kun mut huostaan otettiin, niin mä oon aina ajatellut, että mulle semmoinen turvallinen aikuinen, jolle mä pystyn puhumaan avoimesti, on ollut äiti. Mut mä en oo asunut äitinkaan. Et se on ehkä ollut mulle semmoinen aikuinen, johon mä pystyn turvautumaan. Ihan mitä tapahtuu, niin mä pystyn sitten kertomaan hänelle. Sitten kun me ollaan vaihdettu niinku viimeiseen sijaisperheeseen, niin kyllä mä sanon, että siellä on sitten tullut he silleen, että tapahtuu sit mitä tahansa, niin mä tiedän, että mä voin aina soittaa heille. Joo, toi on... Et siinä mielessä ne on ollut turvallisia aikuisia. Joo, toi on itse asiassa totta hyvä pointti. Mä en edes niin kuin tajunnut tätä viimeisen perheen niin kuin... Mut joo, ehdottomasti siis edelleenkin ollaan heidän kanssa tekemisissä, ja kyllä mä koen, että ne on sit niin kuin ollut siinä loppuajasta mulle se tukipilari tavallaan, jos niin voi sanoa. Jep. Ja sitten jos miettii niinku just tämmöisiä työntekijöitä, niin hetkellisesti mä kyllä sanoisin, että esimerkiksi siinä ekassa lastenkodissa, niin vaikka me ollaan oltu tosi nuoria, niin mä muistan niin kuin tosi hyvin ne meidän omaohjaajat sieltä. Joo. Että he pitivät meistä kyllä silleen huolta sen ajan, mitä me nyt oltiin siellä. Ja sitten toinen on siellä Soslapsykylässä, mä muistan sen yhden työntekijän vieläkin, että se niin kuin oli lämmin ihminen mulle. Tai silleen niin kuin, mä muistan sen hyvällä ja tulen aina muistaan. Kyllä. Että kyllä ne aikuiset vaan, jotka on tullut semmoiseksi niin kuin tärkeiksi, jotenkin luotettaviksi, niin ne kyllä tulee aina niin kuin muistaan aina. Toi on ihan totta. Mulla on kyllä ihan samat fiilikset tosta. No sit hei, seuraava kysymys oli liittyen meidän vanhempien tapaamisiin, että nähtiinkö me niitä säännöllisesti? Joo, tapasitteko vanhempianne säännöllisesti? Ja... Ei. Mä sanon tähän, että ei. Niin. Siis tietyllä tavalla joo, mutta ei. Esimerkiksi mä voin heittää tähän heti yhden niin kuin esimerkin, että meidän biologinen äiti oli meidän elämästä tavallaan kateissa, tai silleen niin kuin ei nähty häntä pariin vuoteen. Onko pari vuotta vai 3? Niin, ainakin 3 vuotta mun mielestä. Joo, että hänestä ei oikein niin kuin kuullut mitään, ei nähty kertaakaan. Ja vähän niin kuin katos. Kerran 2. Häh? Kerran 2 tai mä näin häntä silloin siinä aikana, 3 vuoden aikana, niin 2 kertaa olisinko nähnyt. Mutta mä sanoisin, että iskää mä oon kuitenkin nähnyt niin kuin melkein säännöllisesti aina. Sä et välttämättä oo, mutta kyllä mä oon. No joo, se on ihan totta. Että kyllä mäkin johonkin asti niin kuin näen iskää säännöllisesti, mutta jossain kohtaa sit itsellä rupesi niin kuin joku tietty semmonen ihmekatkeruus tai semmonen niin kuin outo viba tulee esille. Ja sitten mä haluan niin kuin käydä siellä. Mutta muuten joo, kyllä me silleen säännöllisesti nähtiin, mitä nyt äiti piti niin kuin kiinni palavereista kuin siis tapaamisista. Iskä nyt piti ihan aina ja olisi halunnut varmasti lisääkin, mutta valehdellaanko jos sanotaan, että kerran kuussa tai 3 kertaa puoleen vuoteen nähtiin? Seuraava kysymys kuuluu, oliko teidän vanhemmat ollenkaan huostaanottoa vastaan vai oliko se heille helpotus? Heittomerkeissä helpotus. Iskä oli vastaan. Iskä ei tykännyt yhtään. Siis mun on pakko sanoa tähän, että mä voin puhua oikeastaan sunkin puolesta, koska ollaan tästä asiasta aikaisemminkin puhuttu, mutta siis mun pakko sanoa tähän, että mehän ollaan eletty kyllä siinä uskossa, että niin kun molemmat on ollut silleen, että vitsi teidät vietiin ilman mitään syytä ja mä haluan teidät takas kotiin, että mä haluan olla taas perhe. Niin kuin ihan molemmat niin kuin on sitä mieltä ollut. Pystytkö ostamaan tämän ajatuksen? Joo. Mutta ihan oikeasti, tiedätkö mitä? Mulla on herännyt nyt viime aikoina fiilis, kun ollaan puhuttu tästä aiheesta ja on laitettu someen videoja, haettu sitä vertaistukea ja saatu paljon kommentteja ja kysymyksiä jne. Niin mulla on tullut tämmöistä pari keissiä, missä joku niin kuin muu huostaanottu nuori kertoo siitä, kuinka hänen niin kuin äiti oli soittanut
niin kuin, että sosiaalityöntekijä ja poliisi tulee hakemaan tämän lapsen niin kuin kotoa ja tavallaan niin kuin lavastanut sen tilanteen. Tiedätkö? Joo. Niin mä oon pohtinut sitä, että kun tää oli niin outo se meidänkin keissi, milloin meidät vietiin kotoa pois, että onko voinut vaan olla semmoinen, että tavallaan se on ollut helpotus niin kuin äidille, että äidin jaksaminen on ollut kortilla ja sitten tavallaan päässyt sitten helpolla noin, mutta ei ole halunnut myöntää sitä niin kuin meille. Niin, no siis mä oon ainakin papereissa lukenut, että kyllähän niin kuin äiti tiesi sen. Kyllähän äiti tiesi, että se tulee tapahtumaan. Kyllä äiti tiesi, että sen jaksaminen on niin kortilla, että se voi jopa olla helpompaa, että niin kuin viedään vaan pois. Ja ehkä äitillä on ollut silleen, että ei kaikkia. Että jos vaikka muutama, tiedätkö? Niin. En mä ole ikinä häneltä kuullut, että se on ollut hänelle helpotus. No ei tietenkään, ei se voi sanoa omille lapsille niin. Mutta varmasti voi olla, että siellä joku on taustalla ollut. Niin, mutta olisi se mun mielestä ihan kohtuullista niin kuin myöntää edes sitten, kun me ollaan niin kuin täysikäisiä, saadaan niin kuin vastauksia myöskin häneltä. Että jos asia on ollut näin, niin saa semmoisen, tiedätkö, vastauksen semmoisiin kysymyksiinkin, että hei, että Inari, että mä en vaan niin kuin jaksanut, tiedätkö. Että niin kuin... Onko sillä oikeasti sit merkitystä niin paljon? Tai silleen, että vaikuttaako se sun ajatteluun tällä hetkellä, jos äiti sanoisi vaan, että no, mä olin vaan niin puhki. Kyllähän sä tiedät sen jo. Tiedän, mutta kyllähän... Että se luultavasti on siellä taustalla. Tiedän, mutta kyllähän mä kuulen sitä silloin, tai tietyn ajan välein sitäkin, että kuinka me ei olla hänen yhteydessä, että hän on niin kuin odottanut sitä, että kun me ollaan 18, niin taas niin kuin tavallaan yhdistytään ja palautetaan ne kaikki, mitä ollaan menetetty ne lapsuusvuodet, kun meidät vietiin kotoa ja näin edespäin, niin sitten jotenkin se on niin semmoista harhaanjohtavaa, että jos haluaa näin, mutta sitten on kuitenkin itse toivonut sitä, että meidät viedään, niin olisi se silleen niin kuin kiva keskustella tämmöistä asioista välillä, mutta ei se nyt sinänsä mitään isompaa niin kuin merkitystä mulle toisi. Siirrytään vähän eteenpäin näissä kysymyksissä. Eli mennään näistä perhesuhteista ehkä enemmän käytännön asioihin, voisiko niin sanoa. Eli nämä kysymykset on ehkä tullut just alalla työskenteleviltä tai sitten ihmisiltä, jotka haluaa niinku kuulla, että miten se prosessi niinku sit menee. Jep. Voisiko näin sanoa? Just näin. Mennään heti ensimmäiseen kysymykseen. Ja se kuuluu näin. Voiko vanhemmat saada lapset takaisin huostaanoton jälkeen? Miten teidän kohdalla? Joo, no meidän kohdalla näin ei tapahtunut koskaan. Toki meidän toinen vanhemmista haki huostaanoton purkua, oliko jopa parin otteeseen, mutta ei sitä saanut, niin meidän kohdalla ei koskaan päädytty huostaanoton purkuun, eli asuttiin täysikäiseen asti sijaisperheessä. Yleisesti sitten totta kai on mahdollista huostaanoton jälkeen niin kotiuttaa ne lapset, eli purkaa se huostaanotto ja ne lapset kotiutetaan. Joo, kotiutetaan. Mutta se on tosi pitkä prosessi kyllä, sen mä oon ymmärtänyt. Että... Niin, ja tosi harva sen niin kuin sitten vie loppuun asti, näin mä oon kuullut. Ja esimerkiksi meidänkin kohdalla jotenkin vaikea uskoa, että iskä ei olisi saanut, tiedätkö, meitä takaisin, mutta nyt näin se vaan meni sitten, mutta siitäkin voidaan puhua vielä lisää niin kuin jatkossa. Koska se oli oikeasti semmoinen niin kuin varmasti iskälle tosi iso paikka, että monta vuotta ja paljon käytti rahaa ja sitten se ei saanutkaan meitä kotiutettua, niin varmasti iso pettymys. Sitten seuraava kysymys. Mitä olisitte toivoneet sosiaalityöntekijöiltä? No itsellä tulee ihan ekaksi ainakin mieleen se, että meillä vaihtui ihan älyttömän monta kertaa sosiaalityöntekijä, joka hoitaa meidän asioita. Ja joka kerta musta tuntui, että alkoi alusta, ei ollut oikein tietoinen mistään. Ja ei osannut sitten ihan käsitellä meidänkään asioita ja tilannetta oikealla tavalla mun mielestä. Ja tosi vähän niin kuin nähtiin ja oltiin tietoisia siitä, mikä meidän tilanteessa vaikka niin kuin on. Tai missä mennään tällä hetkellä, niin ei ollut mitään hajua semmoista. Että tosi vähän oltiin niin kuin sosiaalityöntekijän kanssa tekemisissä. Niin, ehkä mä olisin just toivonut sitä, että vähemmän vaihtuisi se sosiaalityöntekijä, enemmän sit olisi tietoinen niin kuin meidän asioista, eli se nyt loogisesti menisi niin, että jos sosiaalityöntekijä ei vaihtuisi niin usein, niin sit sen ei tarviskaan aina lukea niitä papereita uudestaan meistä, ja sitten kun se tulee meille, niin
tietäisi meidän niin kuin henkilökohtaiset asiat. Se on ehkä ainoa, mikä mulle tulee tuossa mieleen. Joo, just näin. Munkin mielestä niin en mä nyt koe, että mä olisin tarvinnut sosiaalityöntekijöiltä sen enempää, että sit oli näitä työntekijöitä joka paikassa, jotka sitten hoiti semmoisen niin asian, tai semmoiset asiat, mitä niin kaipas sit siihen arkeen ja tukee. Niin. Millaisia kokemuksia sulla on sosiaalityöntekijöistä? Se oli niin kuin seuraava kysymys. Mun mielestä meillä on ollut sosiaalityöntekijöitä niin kuin ihan laidasta laitaan. On ollut semmoisia, jotka ei ole selkeästi ollut niin kuin alalla, niin kuin, tai mä oon miettinyt, että miksi ne on tällä alalla, että ne oli niin jotenkin tosi tökeröjä, ilkeitä, ei ottanut oikein meidän niin kuin tunteita huomioon, ja mun mielestä oli tosi epämukavaa ja miellyttävää niin kuin nähdäkin jotain työntekijöitä, tai niin kuin sosiaalityöntekijöitä, mutta sitten oli taas näitä, jotka oikeasti otti meidät tosi hyvin huomioon, kuunteli meitä, halusi selkeästi, tai ainakin näytti meille sitä, että haluaa meidän parasta, niin mä koen niin kuin silleen... Joo, samaa mieltä. Joo. Et muutama sosiaalityöntekijä siinä alussa oli jotenkin nihkeitä, niin niistä ehkä jäi silleen huono maku suuhun, että ne loputkin sosiaalityöntekijät oli mulle vaikeita lähestyttäviä. Joo, toi oli itse asiassa... Mutta siellä oli hyviä muitakin. Että oli niin kuin hyviä sosiaalityöntekijöitä, mutta sitten muutamat, jotka oli ollut meidän kohdalla jo aikaisemmin, niin sen takia se yhteistyö oli ehkä vähän hankalaa. Joo, tosi hyvä pointti, että se oli niin kuin... Alkuun meni muutama mönkään, niin sitten oli vaikea niin kuin luoda sitä suhdetta enää seuraaviin, vaikka olisikin ollut ihan niin kuin päteviä mun mielestä. Seuraava kysymys. Oletteko koskaan kysynyt teidän vanhemmilta ja muilta sisaruksilta asioista? Ihan siis kunnolla istuen alas ja vaatien tietoa kautta totuutta. Tällä hetkellä on siis sellainen tilanne, että meillähän ei ole mahdollista kysyä meidän isosiskolta asiasta enää yhtään mitään, koska hän ei ole, niin hän on menehtynyt, niin se on hankala. Kadun sitä varmasti pitkään, että ei käyty mitään keskusteluita, mutta sille ei nyt enää sitten voi mitään. Minä, Inari ja meidän nuorin sisko, mä puhun kummankin kanssa. Me käydään molempien kanssa keskusteluita, mitä on oikeasti tapahtunut. Mitäs vanhemmat? Ei. No en ole kyllä ikinä siis puhunut, ja mä koen, että kummankaan kanssa ei voi puhua. Toivon, että pystyy vielä joku päivä keskustelemaan, mutta saa nähdä, mihin se sitten vie. Ja pakko vielä komppaa, että mua harmittaa ihan älyttömästi, että mun isosisko varmasti olisi tiennyt asioita, mitä me ei tiedetä, ja me ei tulla koskaan niitä kuulemaan, niin se on kyllä semmoinen asia, mikä harmittaa tosi paljon. Sitten seuraava kysymys, että onko teidän traumaattisia kokemuksia otettu huomioon huostaanoton aikana? Rajuja tarinoita kerrotte ekassa jaksossa, tsemppiä kovasti. Kiitos. Kiitos ihan hirveästi, ja pakko sanoa, että ei millään tavalla ole niinku koskaan käsitelty asioita. Et nyt itse ekan kerran olen psykoterapiassa käsittelemässä lapsuuden aiheuttamia traumoja, asioita, ja tätä ennen ikinä ole koskaan puhunut kenenkään muun kanssa kuin koulupsykologin mun poissaolojen takia. Toi on kyllä totta, että sen ajan, kun me ollaan oltu huostaan otettuina, niin sosiaalityöntekijät, ohjaajat, perheen vanhemmat, niin on sanonut meille tällainen, että jotenkin niin hassu, että olette kokenut kaikkea sikana, mutta te olette niin normaaleja ja teillä menee niin hyvin. Että mä oon kuullut ihan sikana, niin kuin meidän elämän aikana. Siis Komppaatko? Kyllä, ja tuossa on pakko tuoda se, että kun on toitotettu itselle, niin se päivä, kun itse romahdin, se päivä, se kesti varmasti useamman vuoden, mutta se, kun sä itse romahdat, niin ethän sä pysty näyttämään sitä kellekään, koska kaikki sanoo, että sä oot niin vahva. Niin se oli jotenkin tosi iso kynnys niin. Just sen takia, kun sitä on kuullut niin paljon pienenä ja nuorempana. Jep. Eli toisaalta niin se oli semmoista tsemppiä, ja sä pidit ittees niin vahvana, että sä vaan niinku rämmit kaiken niinku läpitte. Mut kyllä mä sanon, kun sitä ei enää tullut, kun sä olit 18, kun sä olit omilla jaloilla tuolla menit, eikä tullut enää tuommoista kommentointia sun muuta, niin kyllä mä sanoin, että se iski aika vasten kasvoja. Ja jos tämmöisiä traumaattisia asioita, mitä
mekin ollaan jouduttu kokeen ja mitä meille on tapahtunut, niin jos niitä olisi käsitelty paremmin silloin nuoruudessa, varsinkin ala-asteajoilla, niin siitä olisi ollut iso apu. Se on ihan totta. Jep. Ja ainoa, mistä mä oon oikeasti saanut apua, on se, että mä oon itse hakeutunut itse niin kuin kouluun. Mikä se on? Psykiatri, psykologi, koulukuraattori. Joo, koulukuraattorin kautta psykologille puhumaan. Ja siellä kävin pari kertaa. Muuten en myöskään. Inkku, tämä kyssäri on sulle. Elikkä mäkin haluan tietää. Eli kun teillä on lapsia, niin miten teidän huostaanotto näkyy teidän lapsilla ja niiden hoidossa? Okei, meidän lapsilla, mä haluankin sanoa, että varmaan empaattisella tasolla, koska mä oon huostaanoton myötä tullut tosi empaattiseksi ihmiseksi, niin mä uskon, että mä tartutan sen ainakin omiin lapsiin, voisin ehkä sanoa. Joo, ja sitten, toi on ihan totta, ja me ollaan ainakin todella perhekeskeisiä, ja myöskin meidän lapset on oppinut siihen, että niin kun me ollaan kaikki kaikessa ja haluaa niin kun viettää meidän kanssa aikaa, ja niin kun ollaan tosi paljon perheenä, mitä itse ei sit niin kun kokenut lapsuudessa. Et mä kyllä huomaan, että mä tosi paljon, tai pyrkimys siihen on, että mä teen kaiken niin kun vastakohtaisesti, miten mua on niin kun kasvatettu. Okei, ei kaikessa, on meilläkin hyviä lapsuusmuistoja, lapsuudessa asioita, miten on niin kun asioita koettu ja tehty, mutta tietyllä tasolla semmoiset, niin kun, että he sais mahdollisimman hyvän asiat. Niin, että sais niin kun mahdollisimman hyvän lapsuuden. Niin. Se on niin kuin itsellä se kaikki kaikessa. Jep, ja kyllä mäkin koen, että tosi nuorena, kun Inkku sai lapsia jo, niin mäkin oon aina kuitenkin halunnut olla jossain kohtaa niin kuin äiti ja miettinyt niin kuin lapsia. Mutta kyllä mulla on aina ollut silleen, että mun täytyy olla valmis. Että täytyy tarjota niille se mahdollisimman hyvä koti. Mun täytyy olla itse, miten se sanotaan, niin kuin tasapainoinen, että mä pystyn niin kuin antaa heille kaikista parhaimman version itsestäni. Kyllä. Ja siis se on ehkä ollut, sano vaan. Niin, että onhan mulla semmoinen tietynlainen niin kuin epäilys itseä kohtaan ja omia kykyjä. Totta kai sen myötä, koska on niin kuin kokenut niin semmoisen haavoittuvaisen lapsuuden. Ja sitten ehkä itselle ei ollut mikään paras lähtökohta, kun tuli äidiksi. Niin mun niin kuin poikaystävän yksi läheinen henkilö niin kuin, miten sanon, kyseenalaisti mun äitiyttä ja sitä, että mä en ole niin kuin tasapainoinen ihminen. Ja se oikeasti kolahti, ja se tuntuu vieläkin näin niin kuin monen vuoden jälkeen. Niin. Mutta mä ainakin voin sanoa, että sä oot maailman paras äiti. Ihana. Ja sulla on oikeasti maailman ihanimmat lapset. Ja oikeasti jokainen, joka niin kuin näkee sun lapsia on aina silleen, ne on niin kasvatettu hyvin ja ne on niin ihania. Niin, ja kyllä se niinku... Että kyllä sä teet oikeasti hyvää duunia. Ja toi on niinku maailman parasta kuulla ja lämmittää mun sydäntä ihan hirveästi aina kun kuulee. Tässä on vielä muutama kysymys, mitkä mä haluan käydä läpi, ihan vaan koska nämä oli niin söpöjä kysymyksiä. Niin vastataan näihin lyhyesti, niin päästään sitten eteenpäin. Niin ensimmäinen on, että mikä teissä oli sellaista, ettei sitä olisi, jos teitä ei olisi huostaanotettu hyvää ja pahaa? Mä sanon oikeasti, että meidän empaattisuus. Joo, se on kyllä pakko, että mä oon niinku tosi semmonen, ajattelen aina niinku toista ja toisen niinku tunteita tosi paljon ja ehkä välillä vähän liikaakin. Jep, sama. Asetun aina heikoimman puolelle. Se on mulla semmoinen niinku välillä huono ja välillä hyvä asia. Jep, ja sitten niinku tulee aina mietittyä silleen, että jos joku käyttäytyy huonosti, niin on silleen, no, siellä takana on kuitenkin jotain, mistä me ei tiedetä, me ei voida tuomita sitä sen takia. Ja useasti mä kuulen just mun poikaystäväkin silleen, että et sä voi aina vetää tuota korttia, että niin et sä voi antaa muiden niin pienentää sua, koska sä ajattelet, että siellä takana on niin joku, joka mukamas niin antaa niin sen oikeuden. Kyllä. Ja tosta mennään sitten siihen, että se on huono puoli myös. Ja välillä ehkä jopa antaa niin kuin silleen muiden talloa sua, koska sä ymmärrät niin hyvin, miksi ne tekee niin. Toi on ihan totta. Toi on munkin mielestä niin kuin yksi huonoimpia puolia mussa, koska mä kuulen kans, niin kuin, että hei lopeta nyt, että
et sä voi niinku hyväksyä sitä, että hän niinku vaikka käyttäytyy sua kohtaan noin ja tyyliin haukkuu sua, niin sä hyväksyt sen, tai hyväksytät sen aina omassa päässä tolla asialla, niin ei. Inku ei. Jep. Niin, sitä just. Mutta niitä nyt on aika paljon ja niinku hyviä ja huonoja juttuja. Että niitä nyt tulee elämän aikana uusia ja menee tai poistuu niin sanotusti. Ja tämä toinen kysymys oli tämmöinen, että toistenne lisäksi, mitä arvostatte eniten elämässä? Tämä haluan kuulla. Kerro. Mitä arvostatte toistenne lisäksi elämässä? Niin. Ja joo, totta kai niinku perhettä, terveyttä, liikunta varmaan sulla on semmoinen, mitä sä arvostat. Mullakin siis. Omaa puolisoa. Tuleeko sulla jotain, mitä sä arvostat? Koska mulla tulee. No sano, sä eka. Mä arvostan elämässä sitä, että me osataan olla niin vapaita ihmisiä, että me osataan ottaa niitä askeleita elämässä, mitä me ei olla ehkä kyetty ottaa silloin, kun kun ollaan oltu nuoria. Eli me osataan, mä arvostan sitä, että me osataan elää sitä elämää. Toi on ihan totta. Eli mä arvostan sitä, että meillä on mahdollisuus just lähteä ulkomaille, nähdä toisiaamme, just tehdä ihan mitä vaan. Ja se on semmoinen, mitä arvostaa, että osaa olla vapaa ja pystyy olemaan vapaa. Joo, toi on ihan totta. Ja mulla menee vähän samaan kastiin oma, että mä arvostan sitä, että me ollaan todella rohkeita ja ollaan kuitenkin muovauduttu yhteen, kaikki me sisarukset esimerkiksi, ja pyritään puhaltaan yhteen hiileen, ja se, että me ollaan toistemme tukipilareita, ja se, että me ollaan tosi semmosia avarakatseisia, että me ei olla semmosia, että no mä en nyt lähde ajan tuon pakettiautoa, kun en mä osaa, vaan me ollaan se, että hei, me muuten lähdetään testaamaan. Tai ihan kyse on mistä tahansa, niin mun mielestä me kaikki ollaan yhtä tavallaan semmosia me löydetään mahdollisuus kaikesta. Joo. Se on välillä huono sekin, mutta siis mun mielestä mä oon sitä arvostan itsessäni ja teissä tosi paljon, että mun ei tarvitse montaa kertaa ehdotella vaikka jotain ideaa sulle, niin sä oot sille, no itse asiassa en ole ikinä tehnyt, mutta testataan. Jep, toi on kyllä totta. Mutta on kyllä paljon asioita, mitä mä arvostan ja on kyllä kiitollinen kaikesta, mitä on sinusta varsinkin. Samoin. Mutta oikeasti oli yllättävän tosiaan kiva jakso äänittää ja vastailla näihin kysymyksiin ja oli kiva kuulla sunkin vastauksia. Joo, vähän ehkä pelotti silleen, että kun ei ole kaikkia kysymyksiä aina pohtinut, että tuli tosi hyviä kysymyksiä. Noita on vielä tosi paljon, mitä ei tässä nyt keritty avaamaan. Että tullaan varmasti tekemään toinen jakso myös sitten, missä käydään loput kysymyksistä. Ja aina saa laittaa lisää, niin toki sen mukaan sitten vastaillaan. Ja pyritään myös somen puolella vastailemaan kysymyksiin aina. Me ollaan suunniteltu just, että vastaillaan näihin tämänhetkisiin kysymyksiin nyt loppuun sitten tuolla Muurit laskeutuu -tilillä sekä Inari Palma, Aava Palma Instagramin puolella, niin sieltä löytyy sitten kans kysymyksiin vastauksia. Ja itse asiassa TikTokin puolella myöskin löytyy Aava Palma, Inari Palma, sieltä pääsee kans kuuntelemaan joihinkin kysymyksiin vastauksia. Ja mä kiitän hei tältä erää tästä jaksosta. Ja kiitos vielä kaikille kuuntelijoille, jotka olette kuunnellut meidän podcastia. Arvostetaan tosi paljon. Laittakaa jatkossakin tulemaan kysymyksiä ja omia tarinoita, mitä fiiliksiä herättää. Jakakaa tää hei ehdottomasti jollekin, jolle koette, että tästä olisi jotain hyötyä. Me kiitetään. Ja joka sunnuntai Spotifyn puolella kello 12 uusi jakso Muurit laskeutuu -podcastia. Sekä YouTubesta löytyy nykyään. Mutta mä kiitän myös mun puolesta. Kuullaan ensi viikolla taas lisää. Yes, kiitos paljon. Moi moi!